No niin, Kossurantti täällä taas ja nyt lähdetään tekemään serveriä Dropbookitilla, eli saadaan bloginit toimimaan käyttöön. Tosin bloginit ei tässä videossa vielä tule, seuraavissa, mutta kuitenkin sillä kannattaa käytännössä serveriä aina tehdä. Se vaan toimii. Se toimii, tai niin saa, se on käytännöllisempi, enemmän vaihtoehtoja, ominaisuuksia, asetuksia. Kuin tuossa Minecraftin omassa serverissä tosin, mutta siinä on semmoinen sellainen poikkeus, että yleensä se ei päivity ihan niin nopeasti kuin mahdollista. Seuraan nyt mä kuvaan tätä Fraxilla. Edellinen se toinen sen mä kuvasin Camtasialla. Säätää tätä video tuossa taustalla. Tässä häiritä tulee yllä kulmassa vilkkuu tuommoinen punainen numero. Periaatteessa näytän päivitys. Hän ei päivity, jos en tee mitään. Kuten mitään päivitettävää, mutta kuitenkin. Joo. Eli www.pukki.org. Eli muista nuo linkit siinä alla laittaa videon tietoihin. Täältä saadaan Pukkin uusi versio. Tuolta löytyy, voidaan nyt tuonne suoraan, eli ketkä on Dropbookit tuota ylhäältä. Sitten tuosta Dropbook Recommend Build. Tässä vaiheessa tarkistakaa ensin tämä versio. 1.2.5 on tällä hetkellä se uusin bookkitti, mikä on päivitys. Ja Minecraftin päivitys on myös uusin sama. Eli jos Minecraft on uudempi versio kuin Dropbook, niin tämä, mikä tuossa on, niin silloin se ei toimi. Silloin täytyy hakea beta-builti tai developer-builti. Itse asiassa kirjanmerkeissä, mutta tuossa linkin suoraan. Täältä löytyy kaikki nämä kaikki ladattavat versiot tuosta. Eli täällä on development build, beta build ja recommended build. Development, niissä yleensä tulee erosia, virheitä, ongelmia niiden kanssa. Itselläni oli jonkun aikaa käytössä ja jonkinlaisellakin serverillä, mutta se nyt ei ole suotavaa. Rekomendikin kannattaa käyttää, jos näin on oikealla versiolla. Ja sitten sen jälkeen peettää vasta viimeiseltä keitteellä olevaa. Että pitäisi toimia jo ihan hyvin. Mutta joo. Eli nyt, se kokonaan latauksiin. Ladattu tuo Dropbookit. Tehdään sen samaan kansioon, missä aikaisemminkin Minecraft-puiston tuolta on vanhat. Se suli ihan turhaan. Noin. Ja se takaisin sinne sivuun. Eli täältä löytyy tuo ohje periaatteessa. Tuo uusi. Tämä on tietysti se sillä miten tarvitsee tiedot jo tekemään. Eli avataan muistia. Tuonne voi kopioida periaatteessa suoraan tuosta tänne muistiolle. Sen verran joutuu muuttamaan. Eli se vähän vaihtuu, mikä teillä on, mikä jäävä versio. Tässä on nyt kutonen. 7 on juuri tulossa. Itse en muista, kumpi meikäläisillä on. Ja sitten toinen, että itsellä on 64-bittinen Windows, niin tuohon täytyy lisätä. Eli se löytyy täältä. Se. Broken Files. Tuolla tässä on Java kansio. Java. Ehkä se on JR7. Vaihtaa se tuonne kanssa. Sen näköjään jo itse ottanut. Sitten pin. Täältä löytyy java.exe. Ehkä tuohon tiestoon se pitäisi osoittaa. Sitten pistän tuohon pieneksi. Otan se kansio. Ehkä tässä on nyt tämä Dropbook. Toivosta kopioin. Liittää se tuohon.
Itse olen aina päättynyt, että näkyvissä niitä ei välttämättä kaikilla ole. Mutta sen saadaan näkyviin, jos tarvitaan. Tallennan nimellä. Työnnämme tuonne kansioon. Missä toikin on. Sitten löytyy tuomatta kaikki tiedostot. Pistetään vaikka start. Pistetään. Ja tallennan. No, nyt se tuli tuonne start-tiedosto. Siitä avataan. Saadaan serveri käyntiin. Tässä on sama, tässä pitäisi tulla virheilmoituksia ja kaikkea muuta. Sitten määrittyä tiedostoa ei löydy, varoituksia tulee sen takia, että se luo nämä kaikki tänne ensimmäisellä käynnistyskerralla. Tuotellaan, että se käynnistyy ekan kerran. Eli mitä tässä on ero? Tänne tulee plugins-kansio. Ja sitten tulee netherille ja endille omat maailmansa, ne tulevat heti. Ne, tai tuolla normaaliserverillä ne Windowsin Mojongin serverillä ne ei tuu suoraan, ne tulevat sitten, kun sen ensimmäinen pelaaja menee muistaakseni. No niin, sitten on serveri kerran käynnistetty. Stop. Ja sammutettua se. Sitten täältä löytyy käytännössä samat asetukset. Ihan samat asetukset kuin normaalilta tai siltä Mojangin serveriltä. Kuten hidastelee, mutta ei se mitään voittoa. Eli täällä on siis käytännössä ihan samat asetukset kuin siinäkin. Nyt tuli tuonne vaihtaa. Terve. Tuloa. Serverille. Olen lähtää maailman nimi tuonne Suomen Xboxin pelaajalle. Xbox. Maailman nimi tuli Xbox. Nyt en tarvitse noin kansiot voidaan poistaa, koska vaikka maailman nimen. Sitten käystään neljätiedon uudelleen. Nyt käystään tuollaan ennalla, mutta mitä täällä muuta on. Tänne tulee tuollainen pukkit. Ja täällä on erilaisia asetuksia. Pääsinkö endiin? Varmaan voi olla se, kun serveri ei tarvitse pysyä perässä. Silloin tulee tuo esimerkiksi jos TNT täyttää sen 10 000 kappaletta kerrallaan, niin serveri alkaa heittää melkoisia varoituksia. Sitten on noin oikeudet. Itse en tuota käytä. Itse asiassa oikeastaan osaa edes käyttää sitä oikein. Vaihtanut jotain, käytän ennemmin lukin ja siinä on paljon parempiakin systeemejä. Ne tulevat sitten myöhemmissä jaksoissa. Sitten on just tuo päivityssysteemi. Eli se ilmoittelee aina uusista päivityksistä. Sitten saa tätä kaikenlaista OP-oikeutta tai vastaavaa, mitä se ilmoittaa niitä. Sitten spawneja ja vertikki. Yleensä nämä kannattaa jättää ihan normaalille. Tämä käyttää nyt SQL Lite. Toinen vaihto tuossa MySQL tietokanta. Itse en ole sitä koskaan mukkittia sinne laittanut. En ole koenut sitä tarpeelliseksi. Käytän kuitenkin bugineiden kanssa kyllä. Helppi. Helppitiedosto. Siellä on info. Ne voitte käydä itse läpi, jos kiinnostaa. Muuten täällä on käytössä samat nuo tiedostot. Ja bugineiskansi on tyhjä. Eli jos haluatte, siis jos nyt haluatte näiden kanssa katsoa niin selostukset läpi, niin löytyy se edellisestä videosta, missä teidän Minecraftin serveri on aivan samat tiedostot. Käytännössä serveri on aivan sama. Tosin siinä ei ole sitä graafista käyttöliittymää. Tää nyt on ihan samalla tavalla Minecraftiin. Siis voi kunnohtaa toimintaa. Tekee tuota videoa ja pelata tuon eteen, tai ihmetelkö sitä. Tällaisen tuossa server-listaan.
se toi tekstivaihtoehto on eri serveri, liitetään sinne. Noin, logissa metsässä. Nyt tuli, jos otetaan loginiin. Täällä toimii samat, eli kick, bank ja muut. Ihan samalla täällä. Sitten, mikä tässä tuo normaalissa ei ole, mutta bucketissa on, on tällainen vaikka kuin reload. Se lataa kaikki uudestaan. Eli jos muutat plugineiden asetuksia, tuolla reloadilla saat sen hoidettua sen asian ilman uudelleen käynnistystä. Sitten mitäs muuta kuin tuo list. Yksi pitää, että pelaat, ketkä ovat serverillä. Plugins, komentakin varmaan toimii täällä. Ei käy yhtään. Mitäs vielä nyt tulisi mieleen? Tämähän on siis samat kick, ban, ban IP ja pardon. Mitä löytyy tuo komentoja. Niitähän tulee sitten lisää plugineiden mukana. No, nyt se video meni, eli kohta on pongahtanut näytöllä toinen ruutu. Otetaan se noin, sieltä se vielä se olisi. Se ei ole toistaista, ei kai. Joo. Ei se yks. No niin, kussuran. Pahoittelen tuosta. Toinen video siellä. Tekeillä äsken. Joo. Sillä tehtiin bukkitilla. Verita se on aika yksinkertainen. Mitä on eroa? On se, että bukkinskansi luodaan sinne ja... Tai se tulee sinne itsestään. Niin tätä tulee muutama tiedosto lisää ja se täytyy käydä sitä pattitiedostolla. Eikö se enää käytössä? Mutta seuraavissa jaksoissa näyttelen sitten vähän lukineiden asentelua yksinkertaisempia. Ja katsotaan, jos saadaan vaikka MySQL. Palvelinkin pystyy jossain ohjeessa. Niin. Eli toi vielä jäi, eli tuosta start.patista sen verran. Eli tähän me voidaan laittaa esimerkiksi tuossa O2. Ne ovat muistin käyttöä, eli tällä hetkellä serverissä on gigatavun verran muistia. Ja mä sanon, että se riittää. Mutta jos nyt en halua, että voitte antaa enemmän, vaikka 2008. Noin, nyt sillä on mitään serveri. Stopotti. Fatal error. Tämä on. Mitä se ilmoittaa siellä? No. Okei, se nyt täyttää, että se on muistia kai tarpeeksi. Jos tuo takas, tuo luku tosta. No mitä hävettiin? Tuo jäi. Okei. Sanotaan, mä en tiedä, miksi se tommoista ilmoitti. Onko tossa bukkitissa joku bugi tossa uudessa versiossa, se tuli vasta tänään. Mutta siis periaatteessa noita lupia muuttamalla saadaan enemmän muistia käyttöön, nyt sillä ne on 40% käytössä, eli se olisi pitänyt kevyestikin saada lisää, kun 8 GB tavalla kuitenkin tuolla koneessa sisällä. Mutta joo. Sitten saadaan serveri käyttöön. Joo, tähän mä nyt on jotain muuta keksi. Pistäkää kommentteihin, jos on jotain kysyttävää. Perinteistä asennuksesta. Plugiinit tulevat seuraavassa jaksossa. Ehkä. Kyllä. Plugiinit tulevat seuraavassa jaksossa. Tulee lähiaikoina. Kiitos kun katsoitte. Ja morjens.